Hei, mä oon Pirjo Hallivelto Remaksista, tervehdys. Meillä on tässä toimiva, hyväpohjainen, muuttovalmis kaksio hissitalon ylimmässä kerroksessa. Tähän liittyy mun oma historiapläjäykseni, koska tämä kohde, tämä talo kuuluu yhtenä niiden 6 talon joukkoon, jotka Vantaan kaupunki on suojellut asemakaavallaan. Se päätös on viime vuoden syyskuulta. Ja siihen liittyy olympiavoittaja ja arkkitehti Einari Teräsvirta ja arkkitehtitoimisto Alvar Aalto, joiden suunnittelun tuloksia me voimme täällä ihailla. Tässä on arvokkaasti rinnakkain Tikkurilan uudet palvelut ja historiallinen 50-luvun arkkitehtuuri. Ota yhteyttä ja varaa oma esittelyaikasi ja tule ihastumaan. Näkemisiin!